kerää tuolla ja katsomme, kuinka meidän siellä kaupungin väki on kukkien edessä siellä meitä kunnioittamassa, että ilo olla teidän kanssanne ja olkaa kuulolla, nauttikaa toistenne seurasta, kun saamme vihdoinkin hiukan lievitystä tämän koronan myötä. Olkaa lämpimästi tervetulleita ja viihtykää, että illalla on kaikennäköistä muuta kivaa ja mieleenpainuvaa, että olkaa kuulolla. Kiitoksia. Päivä paistaa rosottaa tuon kuivakukkoa yli tieltä. Anna mossa ja rauhassa otata. Menen tänne eteenpäin. Tiellä on kartohkua. Katsokkoa vai tiellä on kartohkua. Jari Sallin Örjäkylässä tuonut kaiken luotusta kartohkua. Tiellä on luomu Anabelloa, Kolomboa, Anabelloa tuoskin. Sitten on valkosipuli. Luukkua on katsokkoa. Tänään se vasta on vessellä. Tätä kun ottaa, niin kyllä veret kiertää. No, mitäpä sinun kuuluu? Hyvä, kiitos. Hyvää valkosipulia. Ollaanko nämä itse kasvatettu nämä? No niin, tässä on ihan omaa luomua. Täällä on sitten porkkanoa. Mitä pitää olla hunajaakoihin vielä? Katso vaan, sinulla on kaikkea täällä ihan... Ja hyviä mieltäkin vielä on matkas, katso vai? Hyvä. Katso mos, mitä tiellä vielä on. Tiellähän on vaikka niin mitä. Tiellä on Järsäkkälässä tultu. Mistä sinä olet siihen tullut? Mistäpä? Miltä mäeltä sinä olet siihen tullut? Se on tarkka se paikka. Ruokovaarassa aion tänne tuotu ja sinulla on tiellä erilaisia mehuja. Mitäpä mehua sinulla on tiellä? Mitäs kaikenlaista tiellä on? Ei ole kaikkia nyt mukaan. Mut mitäpä sinulla on? On musta herukka, omenamehtu ja tyrnimehtu ja karkkalomehtu. Kaikkia tällaista. Nyt oli Ylen äijällä, siellä on ollut ruoajetta. Siellä on paljon nyt mehustettavaa, ei kollekin. Siellä on nyt ihan tukkuna tuotu tätä marjoa ja juoplukkoa. Sitä on vaikka kuin paljon. No niin, tieltä suatto ostoa sitten kun kerkiettö. No. Siellä ollaan Pyhäjärven rannassa kans. Mispä sinä olet tullut? Varmos. No Varmos ollaan siellä. Varmos on tuotu erilaista. Kaneliässiä on siellä ja mansikka. Torttu on, mehu on, kaikki katso vai. Ja riisipiiruata. Vie vuota mun muamu. Tässä on ketpä tiellä ollaan? Vuotamaisa ja että hän tulee meidän tervehystä antamaan. Oletko siellä valmis jo? No niin, hän on valmis ja se on tuolla tuo suurempi korkea mikrofoni. Siitä vain patisee niin semmoisen. Hyvää kaunista iltapäivää. Tää on kyllä ihan että naapurin morsia, se on yhtä kaunis. On se oma kyllä kauniimpi kyllä, mutta se on sanota. Tässä on niin hyviä puheita ollut ja kaikenlaisia, että noihin on mukava kyllä yhtyä. Se on ihan totta, jotta karjalaisuus ja kaikki tuli mieleen siinä, että kun meikin oli nuori poika aikoinaan semmoinen tuokuvainen jäsikkä, niin meillä on sillä seutukunnalla kaksi karjalaista. Ne on tullut sieltä rajan pinnasta. Minä olen ihan varma, että kummalta kuin Reijan olisi ollut, mutta niillä on tuo murre, mitä tämä meidän vetäjä puhui, niin se oli ihan hirmu eläviä miehiä. Oli todella mukavia ihmisiä ja yksinään elivät kymmeniä vuosia ja semmoisessa torppiin menivät ja sieltähän ne tietysti sitten muutti sinne seuraavaan kotiin. Mutta yrittäjyydestä, josta edustan, niin tuli tuossa mieleen, jotta muistetaanko me kaikki, että yrittäjyyshän on yhteiskuntamme pienyrittäjyys kantava kulmakivi. Hannu Karpo sanoi tällä tavalla aikoinaan. Ne on ne ohjelmat uudestaan tuolla Tekki olevan YouTubessa. Tälläkin kylällä niin meillä on aika lailla mahtava palvelukanta. Jos lähdetään tuolta tienpiästä, mennään tuonne toiseen kerralla, vaan reunalla, vaikka tuolla kylillä, naapurikunnissa. Mitä olisi tämä seutukunta, jos meillä ei olisi yrittäjiä, pienempiä ja sellaisia voimakkaampia ja isompiakin.
meillähän ei ole täällä enää semmoisia suuria tehtaita, niin kuin aikaisemmin, johon luotettiin ja nojauduttiin. Nyt on hyvin tärkeää se, että tämmöinen seudullinen, seutukuntainen yhteistyö toimii ja kaikki käytetään mahdollisimman paljon lähialueemme yrittäjiä seutukuntamme kesken, koska silloin myös työllisyys ja ihmiset, jotka elää täällä, ne saavat työtä ja yhteiskuntamme saapii sitten sitä verotuloja. Toki kaivataan kovasti sellaista vientivetoista tuotannollista yrittäjyyttä, että sitä rahaa tulisi tuolta ulkomailtakin. Itse olen kyllä sillä puolella, mutta sanon, että raskasta on tällä hetkellä. Meidän päättäjät itse en ole politiikassa mukana, mutta puhuvat tällä hetkellä vain digitaalista ilmastonmuutoksista ja ei juuri muusta. Yritykseen ei kuulu se, että jatkuvalla velalla pidetään yllä yritystä, se maksun paikka tulee ja siitä ei selvi kyllä, kun se yrittäjä häviää pois. Toivottavasti valtion päättäjät herätään, otetaan yrittäjistä malliin siinä ja ei tälle Suomelle ei pysty sitä käymään, että me hävittäisi mihinkään, mutta kyllä tuommoinen suuri velanotto näkyy jo nyt siinä, että polttoaineen hinnat on noussut, kiinteistöverot on noussut, kaikki piiloverotus on noussut. Se on hirveän hankala meille yrittäjille, että se pelottaa, kuivottaako se meitä. Palveluyrittäjät ovat erittäin aktiivisia olleet tekemään kaikenlaista uutta ja tuonnollisesti kilpailevat siinä, että saavat elantonsa tulemaan ja elämään sillä kaupankäynnillä, mitä tehdään sillä työllä. Maatalous on sellainen, joka on meille hyvin tärkeä täällä myös. Se on kanssa tällä hetkellä aika kovan työn takana. Eräs maanviljelijä sanoi, että aika iso tilallinen, ja sanoi, että kun heidän tulot määritettiin siihen maitoon niin paljon kuin sitä kasvatettiin, että sillä maksetaan, niin yhteiskunta on tehnyt nyt joku osa sieltä semmoisen kiintiön ja nyt se tulo ei riitä siihen, mihin se on mitoitettu. Näitä pitäisi ottaa huomioon, että yrittäjät voivat omalla työllään hinnoitella tietysti itsensä ja kilpailulla pitää huolen siitä kyllä, että kukaan siellä ei niin kuin kohtuuttomasti rikastu, mutta systeemi pitäisi olla sellainen, että kaikki elää ja pärjää hyvin, niin työntekijät kuin yrittäjät. Toivon vahvasti, että jäisi mieleen se, että nyt jo tulevilla alkavilla viikoilla, niin muistatte se, että käytetään seutukunnan palveluita ja katsotaan, mistä maasta ne tulee, että se halapatuonti vähän niin kuin jäisi vähemmälle ja saataisiin tätä kotimaan tuotantokin nousemaan. Meillä on hyvä elää täällä. Jos katsotaan, mitä Kiteelläkin on ja tässä naapurikunnassa, erikoisesti nyt kun on kiteeläinen, niin meillähän on kaikki täällä. Meillä on terveyskeskukset, meillä on koulut, meillä on uimahalli, urheilutilat, meillä on hiihtoraat, meillä on kaikenlaista, meillä on korjaamoita, meillä on isommasta ja pienemmästä korjaamosta, meillä on ihan vaikka mitä. Täältä ei puhu yhtään mitään, verrataan vaikka tuonne lähimpiin kaupungeihin ja siellä käyvään, niin minusta ne on köyhempiä. Siinä on se ero, että siellä on pitkät patkat jo mistä sen löytää. Tästä ne löytyy kaikki tästä semmoisen tämän kunnan alueelta, sanotaan sillä tavalla. Ja se on niin kuin meidän vahva etu, jotta meillä on tällaiset palvelut. Tätä kannattaisi markkinoida ja yrittää. Se on meidän kaikkien etu siinä, että meillä täällä on tällaiset mahdollisuudet. Toivon kaikille teille hyvää menestystä ja yrittäjille ja myös kaikille työssä käyville. Kaikki, mikä ihminen jaksaa tehdä, se on hyväksi. Ja silloin, kun ihminen on hyvässä työiässä, niin minun mielestä silloin pitää antaa vähän enemmän, kun se aika tulee, että se työikä vähentyy, niin sitten toiset auttaa sitä. Ja nyt on meidän vuoro auttaa niitä heikompiosaisia, jotta ei jää siinä välissä sitten siihen, että ollaan niin kuin vähän toisten siivellä, niin sanotusti. Täällä on hyvä tilanne kyllä, mutta tästä on hyvä jatkaa. Kaikkea hyvää teille ja menestystä ja tulevaa syksyä tästä ja otetaan ensi vuotena tehdään huomattavasti vahvempi ja parempi tästä seutukunnasta, hyvästä seutukunnasta. Kaikkea hyvää teille. Kiitoksia teille. Kiitoksia paljon. Otammeko sirmakkoa väliin ja sitten laske mun sivistyspäällikköä pakisemaan.
kato riittää. Mitä katso, olisiko tiellä mitä vielä? Musiikkiopiston huiluryhmä ja nämä on huihait. Huihait ja aplodit huihaille. Hoi! No niin, täällä on nyt näitä huihaita. Otetaanpas ensimmäinen huitehai täällä. Kukas huihai sinä olet? Inne. Inne. Kerropas Inne, mitenkä se tämä alkoi, tämä huilun soitto? Hyvin se alkoi. Alkoiko nokkahuilulla koulussa? Ja sitten siirryit tämmöiseen poikkihuiluun. Oletko soittanut kuinka pitkään tätä huilua? 3 vuotta. Se on jo pitkä aika ja vaatii sellaista sitkeyttä. Täytyy lähteä soittotunnille ja olla siellä mukana. Otetaanpas vielä lisää. Kuka siellä on? Pihla. Kuinka pitkään Pihla on soittanut? 6 vuotta. Se on jo pitkä aika. Ja mikä on sinun oikein semmoinen lemppari musiikki, mitä sinä tykkää soittaa? Eikö vai? Soitatko yksin silloin, ilman siis soittotunteja tai ryhmäsoitto? Soitatko kotona? Nyt minä otan huiluja sinulle. Mitä sinä silloin soittaa? Välillä pianoa, mutta mikä sulla on semmoinen lemppari soitto? Se oli 90. Se on jotakin erityistä semmoista, joka syttyy. Nyt on pakko soittaa tuo. On vaikea. No niin, eipä ruveta nyt tässä enempää sitä intämään. Olkaa hyvä, huilistit nousevat tuonne stakelle ja kannustavat aplodit mukaan. Olkaa hyvä. Sinne sitä on kuitenkin näköjään. No, mutta vain se on. Sitä setliittämään. Täällä ole Maija sun takua jo. No niin. Nyt Maija tulee listan kanssa ja kertoo, tässä on tästä pölyraski hommasta oli patinoa.
kohta tuo. Täällä kun olen nyt tässä teltan alla, tämä on meidän kuulkoa, tämä Murkina Pertsi. Murkina Pertsis on yleensä tällä paikalla ollut pätsi. Tässä ei ole pätsi, että etelään oli pätsi vielä siellä showrootin, kaikkia laajimoja kaissoimo. Ja nyt ei olla tässä hiilavat, vaan suohahan nämä tässä mikrossit hiilavoja. Ja tuolta nyt sieltä tuli Maija, ja minä annan Maijalta tämän mikrofonin, niin hän tätä pöllöratua virkkaa ja selvittää. Niin, arvoisa yleisö. Meillä on erittäin runsasukuinen pöllörata, jossa on mukana 16 eri yritystä. Ja niistä on yritystä 3 pakollista. Pakolliset ovat Kiteen näyttely, Kesbro Kiteen ja Sisustus Laukkanen. Ja sitten tuolla on ABC:llä, Kiteen Hovissa, Kiteen Kello ja Kulta, Ratilainen, R-kioski, Kiteen Apteekki, Kiteen Kirjainfo, Lumous, Potoskai, Kaisan Kemikaali- ja kauneushoitona, Televirvi, Kiteen Rajasamoja ovat tuolla linkin luona, Nuorhokila Linkki, Kiteen Kotileipoma, Konduktora Kahmela. Että meillä on kovasti näitä hyviä paikkoja, missä voitte käydä hakemassa leimoja. Ja näitä 3 on sitten pakollista, että ne 3 pakollista leimaa on syvällä olemassa. Ja sitten näiden, kun olette hakemaan näitä leimoja, niin palautette tänne kello 19 mennessä. Palautuspiste on tämä Maijan kahvi on tuolla toisessa päässä. Niin sinne voitte palauttaa, ja kello 19.30 arvotaan erittäin hyviä palkintoja. Että olkaa hyvä ja käyttäkää näitä meidän, joka on tukenut tätä meidän iltaa. Ja erittäin paljon kiitoksia tälle runsaspukuiselle yleisölle, joka olette tulleet tänne meidän iloksemme. Mutta kiertäkää pöllöä katsomassa, ennen kuin pöllö sitten julkistetaan tuossa ennen illan hämärää. Että hyvää joululeikkiä! Kiitos. Jotain tuossa mielessä, jotta maltahtoiko työ kuunnella suokkuna. Minulla olisi tässä suokkuna, jos vain maltahto kuunnella. Kuunteletko? Ken maltaa kuunnella? Nostatko kokrua yle? No niin, nyt olen sitä aikaa elämää, kun metsästetään konjeta. Karhua metsästetään. Tämä suokkuna on Vaslein konje. Moisen suokkunan tein pakisen. Vaste oli ahokses, kenen pöpysti, katsoi muokka, siellä konji oli männy, katsoi jota avoin voi, katsoi vai. Tässä on konji männy, meidän ahokses männy, tulo kojiitta veljen sanoo, koule velje rukka hyvä, kun talvi tuloo, niin hyömänemme konjiin pesän taksi, kun on muutama vielä lämmösen konjien. Viimeistään koronavuodet ovat meille opettaneet sosiaalisten kontaktien tärkeyden. Kun pääsemme kertomaan ajatuksemme työpaikoilla, kouluissa, huoltoaseman kahvipöydässä ja tänään täällä torilla, syyllistymme tahtomattamme hyvinvointitekoon. Iltalennon tämän syksyn teemana on karjalaisuus. Karjalaisuus on vieraanvaraisuutta, iloisuutta, musiikkia, puhetta ja sitä meille tärkeää yhteisöllisyyttä. Karjalainen tori kauniissa syysillassa on siis vaikuttava hyvinvointiteko ja illan teemassa on paljon elementtejä, joita voimme varmasti hyödyntää myös jatkossa. Toivottavasti saamme jatkossakin kerrottua kaikille, miten hyvinvoivasti täällä Kiteellä menee. Kiteen kaupungin puolesta isot kiitokset erityisesti Maijalle ja showmaster Markulle, yrittäjille tilaisuuden järjestämisestä ja tietysti isot kiitokset kauniina syystä. Itselläni tuo nokkahuilu oli myöskin tämmöisenä soittimena ja sitten kun tajusin sen, joku sanoi, että siinä on sama viritys kuin saksofonissa. Niin tuntui, että ei voi olla totta, että eihän tämä ole mennyt ollenkaan hukkaan tämä nokkahuilun soitta. Ja niin vaan sitten soitin
varovasti tapailin, että hetkinen, mitä sieltä löytyy, että voisiko siellä olla jotakin. Ja ensimmäisen kerran lähti sitten pa pa pi pa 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 pi pa pi pi pa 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 pi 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 pa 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 pi pa pa. Oi, tuntui, että kerta kaikkiaan väreet nousivat pintaan. Erittäin kaunis soitin sekin. Rohkaiskaa nuoria soittamaan. Se on hieno harraste ja todellakin tärkeä, kiva juttu pitää mieltä yllä. Pieni tovi tässä on vielä aikaa ennen kuin kaupungin edustajat kertovat tervehdyksensä. Ajattelin tässä mietiskellä teidän kanssa, että mikä ihme se oikein on se sulhaspiirakka, kun siitä aina puhutaan, että onko se nyt se pikkuinen imatralainen piirakka vai joku muu. Ja miten se on saanut oikein sitten nimityksensä? No entisinä aikoina, kun käytiin vieraissa ja sitten lähdettiin tuonne Kosiomatkalle, niin siellä Kosiomatkalla sitten sanottiin, että no, myö ennen. Thank you.
Kaartavat järven rantaa ja hekittävät. Terve!